Tässä osa kaksi strategiaprosessiin liittyvistä virheistä. Viimeksi kerroin vaiheen kolme tekemisen virheistä, nyt vuorossa on vaihe kaksi priorisointi. Kaikki ihmiset priorisoi työtään, mutta ensimmäinen tavallinen virhe on, että priorisointi ei tapahdu strategisten tavoitteiden alla. Mennään vaan flowlla ja linkki strategiaan on poikki. Toinen virhe on kunnon ohjaustaulun, dashboardin puuttuminen. Kun työn kokonaistilanne ei ole silmien edessä, priorisointi ontuu. Ohjaustaulun avulla tieto voi myös raportoitua automaattisesti ja läpinäkyvästi muille tiimeille. Kolmas virhe on priorisointikokousten väli. Helposti näitä kokouksia pidetään liian harvoin, keskustellaan pienistä yksityiskohdista ja silloin strategian toimeenpano ei ole optimaalinen. Kyse on johtamisjärjestelmän haastamisesta. Helpot digitaulut, dashboardit toimii strategian toimeenpanon alustana. Kokouksista tulee lyhyempiä, kun keskustelu voi kohdistaa oleellisempaa. Teknologia on meille siunaus.